Morjesta vaan, Nallu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänä päivänä, kuten sanoin, niin avataan noi Gold 1 Player Pickit. Menin vahingossa tähän ruutuun, vaikka ei vielä pitänyt mennä, mutta se nyt ei haittaa menua ollenkaan. Tosiaan 20 voittoa, 8 häviötä viime viikonloppuna. Toivottavasti tänä viikonloppuna päästään siihen himoittuun eliteen. Toivotaan näin. Mutta otetaan toi, lunastetaan noi tosta. Ei vielä oteta Player Pickkejä, vaan mennään toinen katsomaan ensin vähän tätä Totvia, mikä täällä on. Elikkä Ronaldo on Totvin paras pelaaja ehdottomasti. Ja tää kortti on semmoinen, että jos mä nyt saan tän pikistä, niin Neymar lähtee ehkä myyntiin ja mä otan Sonin sen tilalle. Koska mä oon tykännyt Sonista, kun mä oon pelannut sillä. Ja Neymar on niin kun mun hyökkäyksestä ainoa tradable Dembele lisäksi, mutta kun Dembele on sitten taas niin hyvä laitakämi, ja sitten taas kun Neymar pelaa ST:nä ja Son olisi hyvä ST, niin mutta no ei nyt mennä asioiden edelle. Se tulee sitten, jos tulee. Tää Kimmich on yllättävän hyvä CM. High-low on ehkä vähän nihkeä. Shooting stats ei ole mikään paras. Muutenkin niin ei ehkä niin sinänsä mikään paras all-around-kortti, mutta ei tääkään varmaan niin mikään huono. Tässä on superrinkki Goretzkaa ja mitä kaikkea, niin en tiedä. Jos mä saan tän, niin ehkä tää menee jopa supersupiksi. En tiedä. Luka Modric sen sijaan. En mä tiedä, ehkä tääkin pärjää supersupina. Ehkä. Tää nyt on, kun mä pelaan kahden CDM-formalla, niin en sitten tiedä, kuinka paras Modric olisi siihen. Niin. Sitten täällä on Mahrez, Higuain, Aspas, Canales, De Vrij, Navas. Ei sinänsä mitään kovin erikuista. Tää Quincy Promes voisi olla ihan hyvä supersupi myös, jotenka ei sinänsä haittaisi saada sitä. Taliska, kai sekin on ihan ok, mutta Sonia lähdetään näitä kuitenkin metsästämään. Katsotaan, jos saadaan se otettua. Ja kuten näette, ne coins on 155 tonnia. 50 tonnia tuli tuosta Champions-palkinnoista. Eli sain eilen treidattua sillä metodilla, jonka jaoin eilisellä videolla, niin sain treidattua yli 100 tonnia coinsiin itseäni, joten se oli ihan kiva juttu. Mutta tästä näin. Otetaan ensimmäinen pikki, ja sieltä tulee De Vrij, joka on ihan ok sinänsä. Eikä kyllä se Ronaldo, mitä lähdettiin etsimään. Toinen pikki, olisiko täältä se Ronaldo? Come on. Higuain, Promes, okei. Okay. Kyllä mä otan Promesin tästä. Promes on pelillisesti paljon parempi kuin Higuain. Kyllä mä otan mielelläni Promesi. Promes menee mulla superpikin. Nyt oli yllättävän hyvät pikit kyllä. Joo, Totvi ei ollut mikään paras, ei ollut mitään Ronaldoa tai Neymaria tai Messiä tarjolla, mutta yllättävän hyvät pikit. Ei oo aiemmin tullut näin hyviä pikkejä. Toi on ihan ok. Toi Promes tosiaan, niin kyllä mä pistän sen supersupiksi tänne, koska mulla on vähän heikko toi laitakämi supersupin paikka tällä hetkellä, jo mulla on maksimi siinä, niin Promes menee oikein mainiosti tuohon. Toi on ihan kiva lisäys. Kyllä, kyllä. Promes istahtaa siihen ja se on sitten subina. Elikkä ei saatu Sonia, niin tiimi pysyy sitten tällaisena. Tällä mennään huomenna alkavaa VL. Katsotaan, että miten pärjätään tällä kertaa. Tosiaan treidattua on tullut. Näemme vielä yksi pelaaja täällä myymättäkin. Tää Biraki, täytyy pistää se muuten myyntiin. Mutta toi metodi yllättävän hyvin, mutta siinä oli kyllä kanssa aika paljon kilpailua. Mä missasin todella monta hyvää diiliä, koska oli monta muutakin ostajaa siellä marketissa. Mutta tein siellä hyvät coinsit, niin ei sinänsä mitään valittamista. Tosiaan Black Friday alkaa huomenna. Ihan mielenkiintoista nähdä, että mitä se sitten tuo mukanaan. IRL:hän se nyt totta kai niin tuo alennuksia, ties mistä tuotteista. En tiedä, ehkä itsekin koita vähän metsästellä, jos jotain hyviä Black Friday-diilejä löytyisi. Ja Fifassa kuitenkin tulee varmaan Flash SPC:tä ainakin toivottavasti. Ja ei tiedä mitä kaikkea tulee. Luultavasti se Best of Totvi tulee, mutta mua se ei niinkään kiinnosta. Jos tulee jotain SPC:tä, mitä on tullut viime vuosina, jotain Totvi-upgradea ja 82 plussaa tai 81 plussaa, tai jotain muuta, niin mä varmaan niitä 82 tai 81 plus, jos niitä tulee, niin mä varmaan teen niitä säästöön totua varten. Totvi-upgradeja mä en varmaan tule tekemään, en usko. Ellei ole todella halpoja tehdä, niin sitten varmaan teen yhden tai kaksi, mutta muuten en varmaan niihin koske, jos niitä tulee. Ja Rivalsista pelasin rankki kakkoseen ja mä otin sieltä Untrade-palkinnot. Sain 6 Untrade-megapakettia ja 2 Untrade 15K pakettia, niin ihan hyvät lisäpaketit siitä säästöön totuja varten. Jos sitten vaikka Untrade megapakasta napsattaisi totuun aikaa joku
Team of the Year-korttiin. Se on ihan jees. Objektiiveja ei ole sinänsä tullut lisää. Tuli tämmönen, mikä on tullut oikeastaan joka viikko, kun on UCL pelattu, niin tuli tällainen. En tule tuota tekemään. Kun vähän nihkeitä pelata noilla UCL-korteilla. Ei ole ihan se mun juttu. Ja tota noin niin. UCL pelattiin tosiaan tiistai ja keskiviikko. En ole pitkään aikaa tällä kanavalla puhunut IRL-futiksesta, niin voisi vaikka siitä puhua samalla, että mä pistän vaikka tästä samalla rakennukseen David Vian konseptiskuoni. Mä ehkä rakennan tämän Vian loppuun vasta huomenna, koska tässä on vielä aikaa. Huomenna luulis, kun porukka valee paljon paketteja, jos tulee se Best of Totvi, totta kai, tai jotain muuta, vaikka tulee niin kuin aikaisempia spessukortteja takas pakkoihin, niin porukka valee paljon paketteja, tulee Lightning Routesia, niin luulis, että SPC-pelaajien hinnat laskee. Niin sen takia mä teen varmaan vielä loppuun vasta huomenna, mutta voidaan rakentaa tämä konsepti tästä ja puhua samalla vähän tosiaan tuosta IRL-futiksesta. Eli tosiaan tiistaina keskiviikkona pelattiin tota noin niin vähän UCL ja lisää. Nyt on viidennet kierrokset saatu pelattua ja siellä oli kyllä niin todella hyviä matseja, että tiistaina mä katsoin itse ton Lokomotiv Leverkusen ottelun ja sen jälkeen Real PSG ottelun ja tota noin niin Lokomotiv Leverkusen, se ei ollut mikään huikea ottelu, sanoisin ihan suoraan. Se Lukas oli todella hyvä maalilla, siitä mä tykkäsin. Luke pelasi todella hyvin siellä maalin suulla, mutta tota noin niin Leverkusenin joukkue, ei se näyttänyt kauhean hyvältä se niiden pelaaminen, mutta tota noin niin ehkä Lokomotivikaan ollut mikään hyvä joukkue. Et se oli ehkä pieni pettymys se ottelu, mutta no sitten taas, eipä ne mitään huikeampia joukkueita olekaan. Se ottelu ei ollut missään nimessä mikään paras, mutta sitten tosiaan siinä myöhemmin illalla tuli Real PSG, tulihan se sieltä. Real Madrid PSG-ottelu pelattiin tosiaan siinä sitten myöhemmin, ja se oli kyllä todella viihdyttävä ottelu. Ei ehkä niin viihdyttävä kuin yksi match, mikä pelattiin tuossa keskiviikkona, sekin tulee kohta, niin Real PSG, niin Realilla oli maalipaikkoja, ne rakensi niitä todella hyvin silloin, kun Hazard oli pelikunnossa. Hazard ikävä kyllä loukkaantui. Tai no ikävä kyllä, on nyt ihan hyvä homma vaikka Barsalle, jos vaikka Hazard olisi poissa niin kuin tuohon El Clasicoon, niin se olisi totta kai ehkä ihan hyvä homma, mutta no, harmi sinänsä, Hazard on kuitenkin todella hyvä pelaaja, niin sinänsä harmi, että se nyt meni loukkaantumaan, mutta kuitenkin se loukkaantui, ja oikeastaan se Hazardin loukkaantumisen jälkeen, niin kyllä niin kuin se Real Madridin hyökkäys vähän kuihtui siinä. Niin, en tiedä sitten, että mikä oli jutun juoni siinä. Realilla kuihtui se hyökkäys, ne sai kaksi maalia tehtyä. Ekan teki Benzema ja toisen teki. Kukas se Realin toisen maalin teki? Oliko sekin Benzema? Benzema taisi tehdä molemmat, jos se nyt ihan väärin muista. Mä nyt heitän näistä tästä lennosta, mitä mä vaan luulen muistavani, niin höpisen tässä. Mutta se taisi ainakin, mun muistaakseni Benzema teki kaksi maalia. Korjatkaa, jos olen väärässä. Benzema oli kyllä niin kuin yllättävän hyvä taas jälleen kerran. Tämä on yllättävän. Kyllä se on nyt pikkuhiljaa todistanut, että se on oikeasti todella hyvä pelaaja. Mutta kuitenkin sitten tehtiin tosiaan 2-0. Ja sitten sen jälkeen niin kuin homma vähän levisi. Levisi tuolla Real Madridin joukkueella. PSG tuli ja iski kaksi maalia. Ensimmäisen teki Pablo Sarabia. Ensimmäisen teki Mbappe, tai sitten se oli Varanen oma maali, ja sitten sen tasoittavan teki Pablo Sarabia todella hienolla vedolla. Että se oli ihan ok ottelu niin kuin loppujen lopuksi. Mä nyt niin kuin katsoin sitä aika neutraalina katsojana. Mulla nyt on totta puhuen ihan sama, että kumpi sen pelin voitti. Mä en kummastakaan joukkueesta niinkään välitä. Mutta sinänsä ihan sama mulle, että kumpi sen saittelen kairattua. Mutta loppujen lopuksi se päättyi sitten tasapeliin, ja ei siinä, tasapeli ihan ok tulos loppujen lopuksi siinä molemmille osapuolille. Ja Neymar tuli siinä pelissä kesken kaiken kentälle, tuli sieltä just siinä puolella kentälle. Ja oli ihan pirteen näköinen, mutta ei saanut mitään. Se kyllä niin selvästikin piristi sitä PSG-hyökkäyspeliä, että Neymar tuli siinä, mutta siltikään Neymar ei ollut mun mielestä niin se avainpelaaja PSG:llä missään nimessä. En tiedä kuka sitten oli. Mutta sen niistä otteluista. Sitten tosiaan niiden matsien jälkeen niin keskiviikkona pelattiin siellä pelattiin aika montakin ottelua, mutta keskiviikkoiltana mä katsoin ensin tuon Valencia-Chelsea-ottelun ja sitten tuon Barcelona-Dortmund-pelin.
Sitä mä katsoin johonkin 70 minuutille, koska halusin mennä edes vähän aikaisemmin nukkumaan, ettei ihan tarvitse uskomattoman väsyneenä mennä kouluun. Mutta Valencia Chelsea, se oli mun mielestä tämän viikon viihdyttävin usean ottelu. Se oli todella loistavaa futista. Molemmat joukkueet pelasivat hyvin. Puolustuksellisesti molemmat joukkueet ei ehkä ollut parhaimmillaan missään nimessä. Et puolustuksia sattui vähän liikaa virheitä ja keskikentät ei ihan saanut sitä peliä kumpikaan haltuun, mutta hyökkäyksellisesti se oli mun mielestä viihdyttävä ottelu. Valencialla oli enemmän maalintekopaikkoja, niillä oli parempia maalintekopaikkoja, niillä oli kaksi ihan loistavaa chanssia. Toinen oli, tai Maxi Gomezilla oli kaksi hyvää maalintekopaikkaa, sitten Rodrigollakin tuli yksi todella hyvä maalintekopaikka. Jotenkin ei tehnyt mistään niistä maalia. Sai kuitenkin kaksi maalia tehtyä, mutta niitäkin myös Chelsea ja sitten peli päättyi tasapelin 2-2. Mutta se oli kuitenkin todella viihdyttävä ottelu. Kepa ja Sille, se oli todella hyviä maaleissa. Tosiaan sitten hyökkäykset. Tuntui, että oikeastaan niin kuin maalivahdit oli ainoat, ketkä niin kuin ainakin itsellä nousi siitä pelistä niin kuin korkeammalle jalustalle kuin ne muut pelaajat. Että muuten se peli oli vähän semmoista sekavaa, mutta toisaalta viihdyttävää, koska siinä tuli tosiaan niin paljon näitä tilanteita. Vähän vaarallisia tilanteitakin oli. Tammy Abraham ainakin loukkaantui. Gabriel Paulistalle tuli joku vekki päähän ja näin päin pois. Mutta se oli kuitenkin mun mielestä todella viihdyttävä ottelu. Tykkäsin todella paljon katsoa sitä ja Chelsea on mun suosikki valioliigajoukkue. En missään nimessä kannata Chelsea niin kuin samalla intohimolla mitä Barcelonaa, mutta kuitenkin niin kuin Chelsea on se, jota valioliigasta seuraa ja kannatan. Niin ihan ok tulos niille, mutta toi lohko minä kyllä todella mielenkiintoiseksi. Siellä on Chelsea, Valencia, Ajax kaikki 8 pisteensä, jotenka mielenkiintoinen viimeinen viikko tulee olemaan. Se on sitten, ei ole nyt tulevalla viikolla, vaan sitä seuraavalla viikolla 10. päivä ja 11. päivä pelataan viimeiset uusien lohkoottelut. Tulee kyllä olemaan mielenkiintoista siinä lohkossa, mutta joo, en mä tiedä. Chelsea ei ollut kyllä niin kuin läheskään hyökkäyksellisesti yhtä vaarallinen kuin Valencia, mutta kuitenkin ihan ok peli. Ja Barcelona Dortmund eilen illalla sitten kruunasi tämän uusien viikon. Ja kyllä niin kuin Barcelona, en oikein tiedä, tätä mietittiin porukassakin, että oliko toivonut niin tämä peli nyt niin kuin Barcelona hyvyyttä vai Dortmundin huonoutta. Siellä niin kuin, se näytti vähän liian helpolta Barcelonan hyökkäyksiä. Totta kai siellä oli Messi, Suarez, Griezmann, Dembélékin oli alus, mutta ikävä kyllä Dembélé taas loukkaantui 25 minuutin kohdalla, toivottavasti ei ole mitään vakavaa. Silläkin menee tuo ura ihan pilalle noiden loukkaantumisten takia, se on todella iso sääli. Toivottavasti ei ole pitkään poissa, mutta kuitenkin niin Dembélé oli kentällä, sitten Griezmann tuli sinne tilalle ja Griezmann oli todella hyvä. Suarez, sillä oli hyviä oivalluksia, se pisti hyvän syötön Messin maaliin, teki itse hyvän viimeistelyn, teki myös hyvän paitsiomaalin, potkasi tuomaria pallolla päähän. Mitä kaikkea. Suorissa oli ihan ok, mutta kyllä niin kuin taas niin kuin se oli melkoista Messi-showta. Siitä oli taas niin ilo katsoa Messin pelaamista. Siis pari-kolme kertaa siinä ottelun aikana Messi vaan tulee pallon kanssa ja näyttää, että ei se pääse mihinkään. Siinä on 4-5 Bayernin, vaan Dortmundin äijää edessä. Ja Messi vaan peippailee sitä kaikkien ohitte. Se oli taas niin nautinnollista katsoa sitä Messin pelaamista. Griezmannkin sai pitkästä aikaa tehtyä maalin. Sen ensimmäinen maali Barcelonan parissa UCL:ssä myös. Se oli ihan kiva nähdä. Kyllä näki Griezmannillekin, että oli iso maali hänelle. Toivottavasti otteet vaan paranee silläkin. Ja oli kyllä muuten ihan ok ottelu. Ter Stegen oli tuttuun tapaan hyvä maalissa. Barcelonan puolustuksesta mä en oikein osaa sanoa, oliko ne kuinka hyviä. Roberto oli ainakin ylöspäin hyvä. Firpolta oli ainakin yksi hyvä taklaus, mitä muistan. Siinä oli ihan vaarallisen näköinen paikka, mutta Firpo taklasi hyvin. Untitista ja Lengletistä en kyllä oikein osaa sanoa, oliko ne missä tikissä niin sanotusti, mutta joo. Ihan ok, tai ihan hienokin oli se Sanchon maali kyllä, todella hyvä viimeistely boksi ulkopuolelta. Eiköhän siinä ollut kaikki, mitä nyt tulee mieleen tuosta pelistä. Messi oli hyvä, Ter Stegen oli hyvä, Barcelona oli ihan hyvä, en tiedä kuinka hyvä Dortmund sitten loppujen lopuksi oli, mutta ei siinä. Mä varmaan pistän tämän videon pakettiin, tässä nyt tuli tämmönen pikainen urheilukatsaus, jos sitä näin voi sanoa, mutta ei siinä. Playerpikit oli ihan hyviä. Urheilusta on nyt taas pitkästä aikaa puhuttu. En tiedä, tuleeko huomenna videota. Jos IE nyt tänään droppaa jotain informaatiota jo tuosta Black Fridaysta, niin sitten ehkä. Mutta luultavasti mä yritän varmaan lauantaille saada ainakin videon, missä mä puhun tuosta Black Fridaysta. Luultavasti näin. Mutta
Ei siinä. Me nähdään sitten ensi kerralla jonkin uuden videon parissa. Siihen asti se olisi. Morjes!